Meille asentaminen on paljon muutakin kuin pelkkää asennustyötä. Me ratkaisemme joka päivä monimutkaisia taloteknisiä ongelmia, jotka vaikuttavat arkeemme, rakennuksilla, työpaikoilla. Tiedämme paremmin kuin koskaan aikaisemmin, keitä olemme, mitä edustamme. Tiedämme, mitä tarjoamme ja mikä erottaa meidät muista. Siksi me haluamme aloittaa alusta. Uusi alku. Uusi omistaja, uusi organisaatio, uudet tavoitteet. Aloitamme uudella nimellä. Nimellä, joka kuvaa meitä ja tehtäväämme paremmin. Assemblin. Assembly ja Installation yhdistettynä. Uusi nimemme kuulostaa todella hyvältä. Siinä on hyvä viesti. Vai mitä mieltä sinä olet? Uuden nimen myötä uusimme myös ilmeemme. Uudet värit. Uudet vaatteet. Uuden tyylin. Me olemme johtava asennus- ja palvelukumppani Pohjoismaissa. Tuloslistan kärjessä. Me teemme työmme ahkerasti ja luotettavasti. Meidät erottaa muista kuitenkin alan parhaat työntekijät. Ammattitaito ja aitous. Tällaisen työnteon kulttuurin haluamme aina säilyttää. Olemme aivan yhtä ylpeitä tekemistämme projekteista kuin niiden takana olevista ihmisistä. Assemblin. Olemme Pohjoismaiden johtava asennus- ja palveluyritys sekä asiakkaidemme ensisijainen valinta toimittamalla tehokkaimpia ratkaisuja alan parhaan henkilöstön voimin.